Tänään paistetaan ihania munkkeja. Mites kun moni vähän jännittää sitä uppopaistamista, niin olisiko sulle siihen antaa joku kätevä vinkki? No varmaan tärkein vinkki on se kansi. Ja toinen juttu on, että ei kannata poistua lieden äärestä, kun on paistamassa. No mut katsotaan, mitä meidän taikinalle kuuluu. Ui, sehän on komea. Niin Uskomaton. ruvetaan leipomaan. Joo. Näin helposti se käy. Valmista taikina ohjeen mukaan. Kumoa kohotettu taikina jauhotetulle alustalle. Vaivaa taikina tasaiseksi. Leivo se tangoksi ja leikkaa tasakokoisiksi paloiksi. Pyörittele palat pulliksi, peitä ne liinalla ja anna niiden kohota. Paina kohonneen pullan keskelle reikä sormella. Suurenna reikää varovasti pyörittämällä munkkia sormien ympäri. Voit myös tehdä munkeista pieniä pyöreitä munkkeja. Kuumenna öljy isossa padassa 170–180 asteiseksi. Tarkista kuumuus paistolämpömittarilla tai taikinapalalla. Öljy on riittävän kuumaa, kun taikinapala ruskistuu kauniin väriseksi noin minuutissa. Laske 2 tai 3 munkkirinkilää varovasti kuumaan öljyyn. Paista munkkeja 1–2 minuuttia puolta kohden, niiden koosta riippuen. Käännä munkit ja jatka paistamista vielä noin minuutti. Nosta munkit reikäkauhalla lautaselle talouspaperin päälle. Anna niiden valua ja jäähtyä. Pyörittele vielä lämpimät munkit sokerissa. Vau, mikä keko. Eiks ookin? Mites vappuvieraille kannattaa tehdä? Et pitääkö itse paistaa keittiössä munkit, kun vieraat seisoo jo eteisessä? No mä teen itse asiassa aina silleen, että mä paistan nää edellisenä päivänä ja sit vaan lämmitän uunissa ja sokeroin. Niin niistä tulee ihan kuin vastapaistettuja. No mut nerokas vinkki. Mut hei, nyt on kyllä jo pakko päästä maistamaan. Maistetaan. Ihanaa.